kiväärin piippu ja silmää kaksi, sua väivät rävähtämättä. Sinä surman viekin laukaisiaksi kohotat kättä, vain silmän räpäys hyytävä hetkiä pitkä kuin ian kaikki suus. Joko päättyy sult elon partioretki, joko metsään maatuvat luus, on hällä oikeus tappaa ja sulla. Mut mistä saitte sen oikeuden? Ei voi hän vieraaksi majaas tulla. Hän on vihollinen. Et tiedä, ken on hän, mistä. Et tiedä hänestä muuta kuin, että käy joku ihmisistä päin pistoolin suuta. Niin kohtaavat toisensa länsi ja itä. Niin kohtaavat ihmiset toisiaan. Vain toinen muistelemaan jäi sitä. Ja toista jossakin kaivataan.